Morjesta. Mä oon Hemmi ja tänään mä ajattelin kertoa teille metsäsertifioinnista tai toisin sanoen metsäsertifikaateista. Ja ennen kuin me lähdetään tähän itse aiheeseen, niin lyhyesti avaan mun omia taustoja ja sitä, miksi mä tämän videon teen. Eli mä oon tosiaan nyt jonkin aikaa opiskellut metsätaloutta ja on pikkasen kertynyt myös kokemusta metsätöistä, mutta jos joku kokeneempi tai muuten vaan paremmin tietävä löytää tästä videosta jotain korjattavaa tai lisättävää, niin laittakaa korjaukset ihmeessä tuonne kommenttiosioon. Ja se syy tälle, minkä takia mä tätä videota teen, niin on se, että mä opin itse paremmin, kun mä opetan muille. Ja se, että mä teen tällaisen videon, kannustaa siihen, että mä oikeasti otan asiat selville paljon tarkemmin, koska ei halua sitten sitä riskiä ottaa, että levittää vahingossa väärää tietoa. Mutta ottakaa ihmeessä huomioon tämän videon päivämäärä, milloin tämä on tehty. Nyt on maaliskuu 2024, kun mä tämän nauhoittamisen aloitan. En voi sitten tietää, minkälaiset nämä tiedot tulee olemaan tulevaisuudessa. Mutta aloitetaan. No, aloitetaan nyt ihan perustiedoilla. Eli Metsäkeskuksen sivujen mukaan metsäsertifioinnilla pyritään varmistamaan metsien hoidon ja käsittelyn ekologinen, sosiaalinen ja taloudellinen kestävyys. Jotkut saattaa lisätä tuohon perään vielä kulttuurillisen kestävyyden. Mutta mitä tämä sitten meinaa, että onko ne vaan tosiaan hienostosanoja ja vähän tästä sanahelinää, että sanan näyttää paljon mahtavammalta tämä sertifiointi kuin se on. No käytännössä tämä meinaa sitä, että esimerkiksi tuossa ekologisessa kestävyydessä pidetään huolta siitä, että vesistöt säilyy puhtaina ja säilytetään luonnon monimuotoisuutta. Siitä voidaan sitten kiistellä, että kuinka hyvin tämä toteutetaan. Sosiaalinen kestävyys kattaa metsien virkistyskäyttökelpoisuuden, eli maisema-arvo, kaikki tällainen eräily, telttailu ja tämä taloudellinen kestävyys taas tarkoittaa metsien pitämistä elinvoimaisina, tuottavina ja kannattavina tulevaisuudessakin. No, aika monesti voisi ajatella, että tämä ekologinen ja taloudellinen kestävyys olisi ristiriidassa. Ja jos totta puhutaan, niin kyllä siinä vähän on taloudellisesta voitosta tingittävä, jos korostaa vähän tuota ekologista kestävyyttä. Mutta ne voi silti koittaa sovittaa yhteen silleen, ettei mene ihan ääripäille kummassakaan. Sitten olisi hyvä mainita, että sertifioiminen on vapaaehtoista, kukaan ei pakota siihen, mutta toisaalta kannustetaan todella vahvasti, että sertifioitaisiin, ei saata mennä puukaupaksi sitten muuta. Ja vaikka puun saisi kaupaksi, niin siitä saatetaan maksaa sitten alennettua hintaa. Kuitenkin, vaikkei sertifioisi metsäänsä, niin silti metsälakia on noudatettava. Käytössä täällä Suomessa ainakin on 2 sertifiointijärjestelmää, PEFC tai puhekielellä PEFCI ja FSC. Forest Stewardship Council eli FSC tai näin suomalaisittain FSC on vuonna 1993 ympäristöjärjestöjen perustama kansainvälinen sertifiointijärjestelmä. FSC:n pääkonttori sijaitsee Saksassa. PEFCI eli Program for the Endorsement of Forest Certification on taas metsäyritysten vuonna 1999 perustama kansainvälinen sertifiointijärjestelmä. Ja vaikka tässä ei lue sitä, niin voisin mainita, että PEFCin pääkonttori sijaitsee Genevessä, Sveitsissä. Yleisesti ottaen FSC-sertifikaatti on PEFC-sertifikaattia vaativampi. Ja tästä syystä valtaosalla Suomen yksityisistä metsistä, eli noin 90%, on voimassa tämä PEFC-sertifiointi. Taisi muistaakseni myös kansainvälisellä tasolla olla tämä PEFCin sertifiointi yleisin. Sitten noin 10% Suomen metsistä, tai ainakin yksityisistä talousmetsistä, on tämä
FSC-sertifiointi, ja osalla niistä se on erikseen, ja aika monella myös on nämä molemmat, eli niin sanottu tuplasertifiointi. Mainittavan arvoista lienee myös se, että näiden kahden organisaation päätöksentekotavat poikkeavat hieman toisistaan. PEFCillä on useampi sidosryhmä, jotka yhdessä tekevät päätökset, kun taas FSClle on 3 kamaria ekologiselle, taloudelliselle ja sosiaaliselle kestävyydelle. Näillä 3 kamarilla on sitten kaikilla samanarvoinen äänioikeus ja pyritään saavuttaa maan konsensus, mutta näiden konsensusten saavuttamisissa saattaa sitten kestää pitkään. Nyt joillekin saattaa herätä sellainen kysymys, että minkä takia tämä metsäsertifiointi sitten kannattaa, tai minkä takia metsänomistajat ylipäätänsä tätä tekee. Pistetään tälleen yksinkertaisesti, että ostajat kansainvälisillä markkinoilla haluavat valvoa sitä, että käytettävä puu on peräisin kestävästi hoidetuista metsistä, eli sertifioidun puun kysyntä on suurempaa, näin ollen sertifioimattomasta puusta maksetaan matalampaa hintaa. Yleisesti FSC-sertifioidusta puusta maksetaan enemmän ja sen kysyntä on myös suurinta. PEFC-sertifioidun puun hintaa pidetään niin sanotusti perustasona. Metsänomistaja saattaa myös itse arvostaa ympäristöarvoja taloudellisen hyödyn lisäksi. Nyt vertaillaan sitä, miten näiden sertifiointijärjestelmien käyttäminen ja soveltaminen näkyy siellä metsässä ihan käytännön tasolla. PEFCin sertifiointistandardi vaatii sitä, että arvokkainta luontokohteita käsitellään tärkeät ominaispiirteet säilyttäen. FSC-sertifiointistandardissa arvokkaat luontokohteet jätetään kokonaan metsätaloustoimenpiteiden ulkopuolelle. Näitä arvokkaita luontokohteita ovat muun muassa vesistöjen läheiset metsät, metsäluhdat, soistuneet metsät tai kangasmetsät, joissa on jaloja lehtipuita. PEFCin sertifioinnissa vesistöille jätetään aina vähintään 10 metrin suojavyöhyke. Tämä on uusi kriteeri, sillä ennen viime vuotta, eli vuotta 2023, vaadittiin vain 5 metrin suojavyöhykettä. FSC-sertifioinnissa taas suojavyöhykkeen leveys on riippuen vesistöstä vähintään 10, 15 tai 20 metriä. PEFCin standardien mukaan säästöpuiden on oltava läpimitaltaan vähintään 15 senttiä. Tämäkin on uusi muutos. Ennen vuotta 2023 säästöpuilta vaadittiin vain 10 sentin läpimittaa. FSCn standardin mukaan säästöpuiden on oltava vähintään 20 senttiä läpimitaltaan. Pohjois-Suomessa kelpaa myös 15 sentin järeys. PEFC vaatii, että eläviä säästöpuita jätetään vähintään 10 kappaletta hehtaaria kohden. FSC:llä on sama määrävaatimus eläville säästöpuille. PEFC edellyttää yleisesti sekapuustoisuuden ja tiheikköjen säilyttämistä, kun taas FSC asettaa lehtipuuosuudelle ja tiheikköjen jättämiselle 10% tavoitteen. Nykyisin PEFC edellyttää, että läpimitaltaan ainakin 20 sentin paksuisia lahopuita jätetään 10 kappaletta hehtaaria kohden. Aikaisemmin vaadittiin 10 säästöpuuta hehtaaria kohden, mutta silloin se 10 säästöpuuta saatiin niin, että elävät ja kuolleet puut laskettiin yhteen. Nykyisin jätetään jokaista hehtaaria kohden metsään 10 elävää ja 10 kuollutta säästöpuuta. FSC vaatii, että kaikki rinnan korkeusläpimitaltaan yli 10 senttiä paksuiset kuolleet puut jätetään maastoon. Mikäli PEFC-sertifioidussa metsässä ei lahopuuta ole luonnostaan tarpeeksi, tehdään tekopökkelöitä, eli toisin sanoen luodaan keinotekoisesti kuollutta puuta. Kuollut puu on hyvin tärkeää lajiston monimuotoisuudelle. Mikäli FSC-sertifioidulla kohteella on lahopuun määrä enemmän kuin 20 kuutiometriä hehtaaria kohden, ylimenevän osuuden saa poistaa. PEFCin mukaan 3,5% pinta-alasta kuuluisi olla jatkuvapeitteisen metsän käsittelyn aluetta.
FSC-sertifioinnin mukaan taas talouskäytön ulkopuolelle jääviä alueita ja erityiskohteita tulee olla yhteensä vähintään 10% metsämaan alasta. Näistä pysyvästi metsätalouden ulkopuolelle jätetään vähintään 5% metsämaan pinta-alasta. Loput 5% voi olla esimerkiksi jatkuvan kasvatuksen metsää. Ja näihin metsätalouden kokonaan ulkopuolelle jääviin kohteisiin voidaan laskea metsälakikohteet ja ne muut arvokkaat metsäkohteet, jotka jätetään koskemattomiksi. Jatkuva kasvatus meinaa sitä, ettei avohakkuita suoriteta. Saatetaan esimerkiksi kasvattaa samaan aikaan eri-ikäistä puustoa, joiden hakkuuajat ovat eri aikoina toisistaan. Näin kuviolla on jatkuvasti jotakin puustoa kasvamassa. No, kaikesta tästä huolimatta sertifiointijärjestelmät eivät ole säästyneet kritiikiltä. Sertifiointijärjestelmien ei katsota turvaavan luonnon monimuotoisuutta tarpeeksi. Esimerkiksi FSC:n perustamiseen osallistunut Greenpeace erosi FSC:stä, koska Greenpeace ei uskonut FSC:n tekevän tarpeeksi ympäristönsuojelun eteen. Etenkin PEFC-sertifikaatin kriteereitä ollaan pidetty liian alhaisina. Sitä ollaan arvosteltu jopa niin sanotuksi viherpesuksi. PEFC tiukensi kriteereitään etenkin säästöpuiden ja suojavyöhykkeiden osalta vuonna 2023, kuten aiemmin mainitsinkin. Miten sitten metsänomistajana sertifioit oman metsäsi? Ensinnäkin ota sertifikaattien kriteerit huomioon jo metsän suunnittelussa. PEFC-sertifiointia voidaan hakea kestävän metsätalouden yhdistykselle ilmoittautumalla. Toinen mahdollinen tapa saada PEFCin sertifikaatti on yrittäjäjärjestön jäsenyyden kautta. Metsänhoitotoimenpiteiden toteuttaminen PEFC-sertifioidussa metsässä vaatii liittymisen yrittäjärekisteriin. FSC-sertifikaatin hakeminen toteutuu ryhmäsertifioinnilla. FSC-sertifikaatin saamiseksi ota yhteyttä ryhmäsertifiointia tarjoaviin yrityksiin. Käy läpi toteutussuunnitelmaa valitsemasi yrityksen asiantuntijan kanssa ja solmi sopimus. FSC-sertifikaatti uusitaan 5 vuoden välein. Ole myös valmis maksamaan mahdolliset osallistumismaksut ryhmäsertifiointeihin osallistumisista. No, nyt tässä ihan lopuksi tällaisia verkkosivuja, joita olen käyttänyt lähteinä tätä videota tehdessäni. Voin myös laittaa videon kuvaukseen nämä ja ehkä jotain muitakin lisäksi, jos vielä tulee mieleen jotain katsomisen arvoisia linkkejä. Kiitos videon katsomisesta ja toivottavasti tämä video selvensi tätä aihetta. Näkemiin!